päivässä Jalle Verneen! Mun nimi on Olli Herman. Mä olen Reckless Love ja tää biisi on meidän kiitos teille siitä, että tulitte katsoa meitä tänään. Ja aina, kun ihmiset tulee meitä katsoa, niin te teitte meidän unelmista totta, kun tää on meidän unelma. Tehdä tätä hommaa ja soittaa livenä yleisön edessä. Kiitos, kun teitte sitä mahdollista. Tää biisi. Tää kertoo tosta reunasta, se on Edge of Our Dreams.